Täällä ollaan. Eiköhän mennä asiaan. Tervetuloa Halloween kauhupeleihin. Valmistautukaa kauhistumaan. Kauhupelien säännöt. Tulette kisaamaan toisianne vastaan erilaisissa tehtävissä. Suorituksenne pisteytetään matkan varrella ja pisteet kerrotaan teille vasta lopussa. Nyt hirviövaihe silmään ja paniikki päälle. Onnea matkaan. Saatan ulostaa. Mehän vedettiin kivipaperisakset tuossa aikaisemmin ja sovittiin, että mitä ikinä tuleekaan, niin mä menen ekana. Panikki päälle, ettei sä pääset täältä huoneesta. Ja mä lähden täältä ihan vaan siksi, että mä haluan olla sunkaan enää. Mä oon tän pelin todellinen rangaistus. Valmistautukaa Halloweeniin. Valmistaudutaan. Noni, nyt mä kuulin. Mä menen tällä tämmösellä Tina Turner-linjalla. Se on valmis. Se on valmis. I wanna play a game. Mikä e-ti toi on? Mun tekee mieli vaan kuunnella, mitä Nikolle tapahtuu tuolla noin. Mä pelkään, että mä puran mun kielen poikki. En mä halu pelaa tätä aivan hirveetä, mitä noi on? Kuuluuks mun ampu? Ei, nyt me pelme! Menkää pois, me pois! Kuole! Hulluko sä oot? Sulle ei oo päätä! Me pois! Älä koske muun! Älä koske muun! Nikola menossa kuin kaikki aikojen Halloween. Nyt on taas jotenkin ihan liian rauhallista. Mä en kestä. Nyt on jotenkin liian pimeetä! Liian pimeetä! Me pois! Apua! Et tuu mun lähellä, mä en säikähdä mitään. Mulle ei ihan sama mitä te sanotte, te ette oo oikeeta, te ette oo eläviä. Älä sä mua kuule heittele yhtään millään. Joo, pistä kuule harakka p***kele. Mä en säikähdä yhtään mitään. En! Mä en säikähdä sua, ihan sama! Apua, okei, onks se nyt ohi? Onks tää peli nyt ohi? Siis mä oon ihan märkänä. Siis tää oli sairasta. Tähän oli aivan sairasta. Mut mä oon tyytyväinen, että mä oon nyt suorittanut tän. Mä en mä säikytteistä ketään. Mä en puhu mitään, joku menee nyt sinne. Me kyllä kuultiin, sun ei tarvii sanoa. Mä en sano mitään, mutta mä sanon sen, että märkä tuhnu. Ei toi oikeesti voi olla noin pahaa, miltä toi kuulostaa. Noniin, näytä niin. Noniin. Joi, sika iso hämähäkki, mitä itseä? Jes, mennään taas nopeampaa. Okei. Mitä tää voi tuntua täältä? Tää on ihan niinku ois oikeesti jossain vuoristoradassa. Ei! Ei mitään hätää. Täällä on jotain synnyttää jotain täällä. Mene siitä pois. Ei mitään ongelmaa. Mikä? Jykky! Ei! Täältä tulee joku tämmönen puimuri tämmösen lihamyllyn, ei enää. Tulee karjusta jauhelihaa! Mitä tapahtui? Kaikki pimeni. Siinä vaiheessa, kun ne isot hämähäkit alkaa tulla, ja varsinkin se, kun joutuu tuohon lihamyllyyn yhtäkkiä, niin se on oikeesti tosi kuumattavaa. Mun vuoro. Mitä sä veikkaat? Veikkaa etukäteen, kumpi saat enemmän niinku pelikokemukselta, minä vai Karju? Karju. Aha. Mä tiedän se. Kiva. Okei, porsaita. Porsaita äidin ome. Ai, vaakeli. Älä huua niin kovaa. Yy, sieltä. Okei. Tuolta tulee joku kuole perikulle. No niin, tultiin jonkin kotiin. Onko ketään kotona? Halo! Ai saakeli! Ai! Lataa! Pelottavampi oli kuin Linnanmäellä.
Kyllähän se on jännä, kun tuntuu, että on siellä. Helppoa. Mitä sä? Oikeesti. Kävit sä vaan jossain nukkumassa tossa päivänä? Mä kävin, kato. Pelastaa nääriä vähän siihen. Se ois kuule simppa, sun vuoro. Oikeesti mulla on semmonen olo, että mulla niinku revitään kaikki hampaat ja mun on juurihoito tehdään ja... Oot tän porukan ainoa mies. Hei, hiljaa! Hiljaa! Hei, rauhoitu! Mistä on noin kovalla toi musiikki? Hiljaa! Hiljaisuus tuli jo. Hei oikeesti! Jättekää mut rauhaa! Voitteko tulla jo? Kuka siellä on? Voi! Hyi! Kallilla teittelitä! Voi! Kuoliks mä? Mä en ihan varma, miltä tää kuulostaa, jos mä ajattelisin silleen, että mä en tiedä, mitä Sini tekee tuolla noin. Tuu jo sieltä! Tulee! Hei! Noniin! Pois! Hei! Oikeesti? Miksi ei kuole? Mikä sinne paperi tein keikalle niin kuin tein kuuluskin mennä? Hei rakas, tulitko kotiin? Olen leiponut sinulle jotain. Hei oikeesti. En ulostanut, ei tullut edes tuhnua. En edes tunne kosteutta mun niin kuin alavartalos, joten niin kuin voiton puolella. Ihanaa, sä oot elossa. No? Siis mä hävisin sen pelin, mutta mä kuolin koko ajan yhteen samaan kohtaan. Nyt selvittiin näistä meidän kauhupeleistä Nikon kaatuvista lukuun ottamatta. Lukiiko siinä mukaan niin? Luki. Ja nyt me pistetään toistemme nää halveen luukit. Ihan, että sä oot niinku ottanut ton korvakorukin tosta haltuun. Tää? Niin. Hyvin heilu. Tosi niinku. Kirjoita pisteesi saajan nimi tälle lapulle ja sitten voittaja saa yhden lisäpisteen. Okei. Okay. Joo. NYT nyt. Kelle te annoitte? Mä annoin Nikolle. Mä annoin Karjulle. Mä annoin Nikolle. Kiitos arvon YouTube-kollegani. Ole hyvä. Keräsitte seuraavasti pisteitä. Kovin huutaja saa 2 pistettä ja toiseksi kovin huutaja saa 1. Eli pelihuoneen desibelimittari. Niko, 2 pistettä. Minkä pois? Minä, 1 piste. Voi! Kalliolla seipseleitä! Mulla on 3 pistettä ja Sinillä on 1 piste. Kyllä. Ja nyt selviää tämän itse pelin pisteet. Paras pelaaja Tomas, 3 pistettä. Toiseksi paras pelaaja Niko, 2 pistettä. Et oo tosissas! Kolmanneksi paras pelaaja Karju. Yes! 1 piste. Yes! Ja mä olin huonoin, 0 pistettä. Onks vielä lisää? Please, mä haluun lisää pisteitä. Mä haluun tehdä jotain hirveää. Tässä oli pisteet. Ei! Onks tää totta? Miten tää huolit? Mä hävin aina kaikki haasteet. Joka kerta. Onnea voittajalle, olkaa hyvä. Saatte valita Halloween aterianne voittojärjestyksessä. PS, ulkomuoto voi pettää. No toi näyttää possun päältä. Toi mä ajattelin, että toi olisi olla joku ihana niin kuin tortilla, mutta siellä on ihan sellainen, onks se... En valinnut tota! Mä otan sit tän possun pään, koska ulkomuoto voi hämätä, eiks näin olla? Mä otan tän. Mä en kestä. Varo! Sä oot sairas! Hei! En syö, en varmana syö! Siellä on jauhelihaa. Miltä se maistuu? No siltä, miltä se maistuu. Oranssilta. Oranssi ei mikään maku. Eikö tää Berliinin munkki? Right, katsotaanko possun pää. Flubber, maailman mahtavin mönjä. Mitä se on? Hyvä. Tää ei oo hyvää, mutta ei tää nyt niin pahakaan. Tää on sosekkeita jotain. Hei yäk! Hei! Proteiinia! Hyi saakeli tätä elämää. Mitä? Onks se papuja?
matoja ei No niin, me kolme jatketaan täällä meidän infernaalisten annosten kanssa. Sä sait sen munkin, se meni helposti alas, mutta me jatketaan täällä meidän Halloween-iltaa. Tosi kiva, että katsoitte kaikki videon. Meidän kanavat ilmestyy tähän johonkin ja nähdään ensi Halloweenina. Morjens!